Tervetuloa kanavalle ja tällä kertaa vedetään vinyylit läpi A:sta aina Ö:hön saakka. Tuolla on kansainvälisellä vinyl-community-puolella sellainen haaste kuin, että levyt A:sta Z:ään ja niin, että ne olisi vuoden 2000 jälkeen julkaistu. Ja pikkasen piti luovuutta tässä käyttää ja A:sta Ö:hön on nyt kuitenkin mulla nämä levyt valittu ja yritin ottaa aika monipuolisesti erilaista, eli ihan semmoista musaa, mitä nyt normaalisti on, mutta kyllä sitä hardcore löytyy täältä näin. Ensimmäisenä A-Acid Mammoth Under Acid Hoof-niminen levy. Todella raskasta doom-metallia. Kovimmat biisit tässä on Hem, Tree of Boy ja Under Acid Hoof. Et jos niinku semmoista sairaan raskaasta riffittelystä dikkaa, niin tää on kyllä ihan timangin levy. Ja B, Black Heat ja Shifting Mirrors vuodet 2016. Toi Acid Mammoth oli 2020. Tässä nyt on sitten fush-kitaraa ja tämmöstä Lähi-idän, Arabian tämmöstä biisirakennetta ja soundimaailmaa, mutta mikä tässä on nyt sitten tyylisuuntana? Vähän niinku ehkä sitä metallitaustasta, mutta ei tää nyt mitään metallia eikä mitään stoner rockiikaan ole. Mä vähän uuno näiden tyylisuutien kanssa, mutta todella kova levy ja olisi mielellään kiva kuunnella bändiä vähän enemmänkin. Mutta tosiaan niistä muista levyistä niin on kyllä välittänyt kuin tosta noin. Sitten C-ssä vanha kunnon Carnival ja Maasta-levy. Tää on vuodet 2010 ja täältä löytyy Ruumiinpesiä ja tää on kyllä aika kompakti paketti ja enemmän siellä hardcoren puolella. Carnivalhan vaihtelee vähän sitä tyylisuuntaa siellä hardcore ja black metalli välimaastossa, mutta tää oli enemmän siihen hardcore-mättöön lyhkäisiä biisejä. Erinomainen levy ja silleen. Sitten Don Johnson Big Band Support the Microphones. Tämähän julkaistiin alun perin vuonna 2000 ja tää on tää Svartin 2020 julkaisu tästä näin. Todella hyvä Suomi hip-hop-levy. Joo, nämä alkuperäiset nauhoitukset on kyllä 90-luvun puolelta, mutta se virallisesti levy julkaistiin 2000 ja tässä on nyt nämä Burn the Microphones ja Helsinki Kadissa. Tämä A-puoli on varsinkin niin kuin todella kova tässä näin. Hieno levy. E on sitten Ezra Collective You Can't Steal My Joy, eli tämmönen Ezra Collection tai tällainen brittiläislähtöinen tämmöistä modernia jatsia ja sit siinä on ehkä vähän semmoista hip-hop tyyppistä meininkiä kanssa mukana. Todella hyvä levy. Yhteen aikaan olin vähän innostunut tämmöisestä niin kuin ehkä modernista jatsista, niin tuli näitä joitain hommattua. Sitten F, no ei me voida nyt ohittaa Foresinia ja heidän viimeisintä levyä Untimed Force, mikä oli kyllä todella kova levy sitten se vähän ehkä sen heikomman kakkoslevyn jälkeen, mutta tää oli kyllä taas ihan timanttia meininkiä kyllä. Soldier's Grave siinä aassupuolen aloittajana ehkä se mun suosikki tässä näin. Tältä levyltä ja tää oli vuodelta 2022 ja Ezra Collection oli 2019, voisin sen sanoa. Sitten G olisi Group RTD, The Dancing Devils of Djibouti. Ja tää on 2020 julkaistu ja tää on ensimmäinen Djiboutilla tehty levy tuolla Afrikan sarvessa, pikkunen valtio. Tässä on kyllä, täytyy sanoa, että tässä on nämä laulusoundit on kyllä niinku mielenkiintoisen erikoisen kuulosia. Tää on sitten laulettu paikallisella kielellä Buraha Udher Rakakhan Ka Egdov. Tiedän häntä sitten, on tää käännetty nämä biisit tähän näin, mutta todella jännän kuuloinen musiikkia tässä näin. Tämä on Afrikka-musiikkia. Ja sitten Suomen Hexvessel saa olla tässä näin H-kirjaimen kohdalla 2019 All 3-levy.
Ja tää on mulla tämmönen bändin keikoilla myyvä vihreä levy tässä näin. Ja mun mielestä tää on nyt tämän bändin niinku ehkä se viimeinen hyvä levy. Nyt sen jälkeen se tyylisuunta muuttui taas vähän ehkä semmoista black metallisempaan suuntaan, mikä nyt ei sit mua enää innostunut. Mä enemmän olin tästä tämmöstä forest folk tyyppisestä jutusta, niinku dikkasin niitä. Mut joka tapauksessa Hexvessel. Ja i-kirjaimessa olisi 2016 vuodelta Inquisition ja bändin levynimi Bloodshed Across the Embryon Altar Beyond the Celestial Zenith. Eli tämmönen 2 hengen bändi ja tää on kyllä todella tiukkaa black metal tykitystä ja suosikkibiisi taisi olla toi Vortex from the Celestial Flying Throne of Storms. Hirmu pitkät biisin nimet oli näillä näin. Ja vähän harmittaa, kun ne kävin Suomessa, niin jätin sen keikan silloin väliin. Mutta olisi ehkä pitänyt käydä katsomassa. Ja J-kirjaimessa on sitten vuodelta 2006 J. Karjalainen Lännen Jukka. Eli tämä Amerikan suomalaisia lauluja ja näistä Lännen Jukka-levyistä, niin tämä ja se kakkoslevy Paratiisin lapset niin on niin kuin ne mun suosikit. Tässä on aina välillä tekee mieli kuunnella näitä täältä näitä minun kultani kaunis on ja Nancy ja Sally. Sitten tämä Sormus se kulkeli itseksensä, on aika surullinen biisi kyllä. Mutta ihan mielenkiintoinen levy, tykkään kyllä. Sitten mennään jo K-kirjaimeen ja no niin, otetaan vähän hardcoreen. Vaihteeksi vuodet 2009 kieltolaki ja tämähän on kyllä ihan täyttä tykittelyä kyllä. Jenkeissä Feral Watchin julkaisema levy ja on vähän huono enää biisestä, silleen jää oikein mitään mieleen, kun aina kuuntelee niin kuin yhden puolen kerrallaan, niin siinä se fiilis tulee sitten aina. Mutta kieltolaki. Ja L-kirjaimen kohdalla vuodelta 2020 taisi Lasten hautausmaan 4. levy ja oikeastaan tähän muuta loppuu nyt sitten tämä Lasten hautausmaan seuraaminen. Tässä on kuitenkin Kali, Kaarlo Sarki ja 29 nämä ehkä ne biisit, mitkä on niinku mun mielestä ne parhaat tällä levyllä. Lasten hautausmaa, ilo on kyllä ollut seurata tämän bändin askelia ihan sieltä alusta saakka, että on hieno bändi. M-kirjaimen kohdalla pysytään myös Suomessa, mutta jotakin ihan muuta, niin Mega Hammer ja Seven Days in Blood, eli tässä on tämmöistä italialaista 70-luvun henkistä niin kuin leffamusaa, tyyliteltyä leffamusaa, vähän niin kuin semmoinen Goblinsin hengessä, että Tarantulas Web on ehkä tässä niin kuin se mun mielestä kohokohta tällä levyllä, mutta nämä muutkin biisit on niin kuin tosi hyviä semmosia niin kuin pastissa ja noista Goblinin ja vastaavan aikakauden musiikista. Ja täällä on muitakin levyjä tuolla Mega Hammerilla, mutta ne ei ihan niin innostanut niin kuin toi levy. Toihan oli aika tuore 2023 julkaisu sitten. N-kirjaimen kohdalle otetaan sitten kans tämmöistä modernia jatsia, eli Nubua Garcia-niminen, soittikohan tää nyt saksofonia noin niin kuin alun perin, ja tää on kans niin kuin semmoista modernia jatsia, todella tyylikkäästi ja hyvin tehty, todella hyvä levy, ja mulla on tapana aakkostaa nämä artistit sille, että tää on mulla kohdassa N, Nubia Garcia, mä oon ottanut tavaksi, että miten kirjoittavat sen, niin se on se aakkostusjärjestys sitten. Mutta todella hyvä levy tämäkin, ja se on 2020 julkaisuja. Kirjaimessa hypätään sitten vähän kauemmaksi menneisyyteen, vuoteen 2005, ja Variations of the Theme. Eli tässä on tää On the Mountain at Dawn, 21,16 minuuttia pitkä biisi, ja toisella puolella Annapurna kanssa vajaa 12 minuuttinen biisi, ja kolmas biisi sitten, eikä tiukkaa meininkiä Chris Hakios Alsis Neeroksen
tekemänä, että löytyy pitkää riffin toistoa, niin kuin semmoista mantramaista meininkiä ja äärimmäisen kova levy kyllä tämä näin ja samoin pari muuta nimellä julkaistua levyä. P-kirjaimessa olisi sitten 2022 ja puhelinseksi vieraita toisillemme ja niin Kelan paperit oli kyllä semmoinen biisi, mitä tuli soitettua todella paljon tältä levyltä, eikä tämmöistä erittäin mukansa tempaavaa punk-rockia, hyvät lyriikat, hyvin laulettua ja soitettua musiikkia. Sitten tulee se Goo-kirja, mikä nyt on aika haastava ja Queens of Stone Age-levy näytti menneen tuon pojan mukana, kun se muutti pois, niin täytyy tyytyä nyt sitten DJ Quicksilverin Maxiin Boing. Mulla on 2 Maxia täältä DJ Quicksilveriltä Boing ja sitten toinen on Bingo Bongo, mikä on niinku minuutemeni vanhasta teknobiisistä versiointi. Eikä tää on tämmöstä trans-teknoa ja tää on sitten vuodet 96, että ihan ei nyt sitten onnistunut tässä haasteessa, mutta ei kerrota sitä tonne kansainväliselle puolelle ollenkaan. Sitten 2011 olisi tämmönen venäläinen bändi kuin Race to Space ja heidän levynsä Is This Home. Eikä tää on enemmän semmoista niinku elektronista musaa. Itse dikkaan tosi paljon tästä biisistä Baikal, mikä on A-puolen viimeinen biisi, mutta samoin toi A-puolen ensimmäinen biisi Endless Dream ja toinen I See Stars on kanssa niinku tosi kovia biisejä ja nämä nyt on kotimaassaan käsittääkseni aika menestyneet, että ne on tehnyt leffoihinkin musaa ja semmoista, mutta hyvä levy kuitenkin tuokin. Ja 2009 otetaan sitten Sunno Monolith and Dimensions. Tuplalevyllinen tämmöistä droneilua. Mä olin tästä Sunnosta todella innoissani silloin, kun mä aloin tätä vinyyliä uudestaan niin keräämään. Ja tää Sunnon levy onkin 2009. Mulla oli useita Sunnon levyjä, mutta sitten mä kyllä pistin ne kaikki pois sitten myöhemmin ja säästin ainoastaan tämän, kun mä kävin tällä keikalla katsomassa niitä. Ja en mä tiedä, musta oli vähän huvittava keikka, kun ihan savun keskellä ne oli niissä munkkikaavuissa ja oli sitä dronea, niin mun mielestä se meni vähän niin kuin komiikan puolelle. 2012 norjalainen tämmönen prokeilu, Jethro Tull huiluilu, Tuusmörkke ja Underjordisk Tuusmörkke levy. Ja tää on kyllä niinku, tää on mun mielestä bändin paras levy. Täältä löytyy näitä Young Man and His Woman biisi muun mielestä ja Fimbul on niinku todella kova biisi. Nämähän on ollut hälyttömän tuottelias bändi, näitä tuli parhaimmillaan parikin levyä vuodessa, että musta vähän niinku tunki vähän liikaa sitä materiaalia ulos, että se taso ei sitten enää oikein tahtonut pitää. Ja osa niistä oli ehkä tehty, ne vähän vaikutti, että ne olisi tehty johonkin lasten musiikkiin, lasten kirjoihin tai mihin lienee tehty. Tää on vielä numeroitu 500 kappaleen painos, numero 205, tää mun kappaleeni tästä näin, mutta Tuusmörkki, että jos semmonen prokeilu ja nykyprokeilu ja Jethro Tulleilu kiinnostaa, niin Tuusmörkki on kyllä ehdottoman suosittava valinta. No 2015 olisi Uhrit, heidän edellinen niin LP:nsä, ainut LP on yksi EP tuli vielä tämän jälkeen ja nythän Uhreilta on tullut se uusi levy ja kun on striimannut, niin se on kyllä todella tykkilevy. Dikkaan ihan saamaristi siitä, mutta on meininki jatkuu aika samankaltaisena kuin tässäkin, että edelleen sanatukset ovat tiukasti kantaa ottavia, niin kuin hyvässä hardcore-meiningissä, crust-meiningissä kuuluukin olla. Uhrit. Ja jatketaan nyt sitten V-kirjaimen kohdalla kanssa sitten hardcore-puolella ja Vivisektio. Uusi normaali. Tää oli 2022 kyllä ehkä niitä parhaita julkaisuja, mitä silloin oli. Todella tiukka. Yhtä kyytiin mennään ihan täyttä tykitystä tässä näin, että se on ihan parasta hardcore-veivausta, mitä tällä hetkellä Suomen maasta löytyy, että äärimmäisen kovaa meininkiä. Tupla V,
jos 2016 olisi tämmönen bändi Saksasta kuin Vukan, ja tää on kans no en mä nyt sanoisi, että tää nyt mitään progee on, mutta vähän Jethro Tull huiluu on tässä näin ja sen tyyppistä meininkiä. Ja hän on kans nyt tullut uusi sinkku, mikä kuulosti kyllä todella hyvältä. Että tää ensimmäinen levy täällä on tää Fat Hair Storm, on todella kova biisi ja King Korea on kans aivan äärettömän hyvä biisi. Niin, ne on niinku mun mielestä tämän bändin ne parhaat biisit. Ja toisella levyllä sitten se taso ehkä vähän laski ja nyt kovasti odotellaan sitten, että se taas nousisi kohti ylöspäin. No sitten tästä joutuu vähän luovasti tulkitsemaan ja X-kirjainta ei löytynyt mitään muuta kuin Xiao-bändin 2 EP, ja tämä on 2023 EP Burn, eli ruotsalainen Power Violence Grindcore Hardcore ryhmä. Oli Lepakkomiehessä kyllä aivan tolkuttoman kova, kun siellä näin. Tämä EP ei ole ehkä niin hyvä kuin se toinen heidän EPnsä. Pysytään Ruotsissa ja tällä kertaa 2018 on julkaistu Juri Gagarin bändin ensimmäinen levy. En nyt ihan varma, niin tästä on niinku toinen miksaus kanssa. Tää on nyt se jälkimmäinen miksaus sitten, mutta Space Rock, Road Rock tyyppistä meininkiä. First Orbit on ihan törkeen kova biisi. Sonic Invasion, Jack Cosmosen. Eihän tää ole ihan pelkkää niinku huippumusaa niinku ihan alusta loppuun sitten. Tommonen kiva ympyräinen tuolla kanssa. Todella hyvä levy. Juri Gagarin, ja jos tommonen Space Rock tyyppinen meininki kiinnostaa, niin siinähän on mainio. Ja yllätys, tähän tulee kolmas levy vielä Ruotsista, ja kyseessä on Syfilis. Kanssa niin kuin Ruotsi hardcore, Alaska Ha on ensimmäinen biisi tässä näin. Tää oli Puntala soittamassa, tosi pirtsakka bändi, ja oliko ne niin, että nämä just kävi Suomessa, vai oliko ne nyt tulossa Suomeen? Jos kävivät, niin jäi väliin. Jos ovat tulossa, niin ehkäpä näen. Mutta mainio hardcore-bändi joka tapauksessa. Syfilis. No sitten mentäisiin näihin meidän omiin pohjoismaisiin skandiaakkosiin ja ruotsalaisen O-kirjaimen kohdalla taas vähän tulkitaan. Täällä on nyt Kätyrlauman Abo Furvus, eli Obo vanhalla tavalla kirjoitettuna, niin tämä nyt saa sitten edustaa ruotsalaista Oota sitten, ja Kätyrlaumahan on kyllä ihan timangin hardcore tykittelyä kanssa. Ja 2007 olisi sitten tällä kertaa albumin nimestä otettu Älä epäröi, vaan äpäröi. Katarinan 2008 julkaistu yksipuolinen levy, ja tämähän on se ainut suomenkielinen biisi tältä levyltä, ja todella tiukkaa meininkiä. Mukava oli nähdä bändi uudestaan lauteilla joulukuussa tuolla Turussa. Ja sitten ihan viimeisenä Ö-kirjain, mutta yllätys, ei ole mikään pohjoismainen artisti mulla tässä näin, vaan Mustafa Özkent. Eli Özkent Mustafa, ja tää on sitten 2017 nauhoitettu niin kuin 40 vuotta hänen ensilevytyksensä jälkeen. Ja ensilevytyshän on tää tämmönen apinakantinen levy, Rhythm and Soul, Blues and Jazz, Folk, kun siinä nyt lukee siinä kannessa, mikä on ihan mieletön semmonen psych-albumi, ja Anatoly Funk on tyylisuuntana. Ei ole kyllä ihan niin kova kuin toi apinalevy, mutta kyllä tätä niin kuin ihan mielellään kuuntelee, vähän ehkä vaatimattomampi. Funk Anatolian on tää levy. Mut siinä oli kattauslevyjä Aasta Ööhön. Ei mitään muuta kuin pistäkääpä omaa kokoelmaa järjestykseen ja levyt esittelyyn Aasta Ööhön, niin saadaanpa nähdä mielenkiintoisia levyjä. Mut hei, löytyykö tästä mitään ja
jos on ideoita ja aiheita annettavaksi mulle, niin mielellä otetaan vastaan ja koetetaan toteuttaa. Se on kuulkaa, moikka. R. Eihän mulla R-levyä tässä ollenkaan. Mikä vittu mun R on?